No niin, terve vain arvon katsoja katsomaan tämmöistä maanantai-illan lähetystä. Ja tänään meillä olisi testissä lahjoituspiano Stereo Sampling Cop 100. Kiitos vaan lahjoittaneille. Tiedät kyllä kuka oot. Ja tuossa meillä on kissa, nimeltään Gudmundsson. Ai, ai, ala. Noniin. Se on semmonen kissa. Paskapuet pois ja ruvetaan soittamaan. Mulla tästä harjoiteltu tämmönen englantilainen kansansävelmä, merirosvolaulu. Lähtee tuosta soimusta, niin kuin varmaan moni muusikko näkeekin, että H, mauk, joku duuri. Siitä se lähtis, kokeillaas, miten käy miehelle pianohaasteen äärellä. Ihan kaunis sävellys. Merirosvolaulu. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Täältä taas. Tähän. Ei siitä sen enempää. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Täältä taas tähän.